Tervetuloa seuraamaan auton siirtopalvelun uutta aikakautta. Ruotsin autokauppa on vilkas ja monipuolinen. Tiesitkö, että siellä on 2 kertaa enemmän autoja tarjolla verrattuna Suomeen? Mutta kuinka saada auto nopeasti ja kätevästi Suomeen? Se voi olla hidasta, kallista tai epävarmaa. Me on Biilassa vuosien aikana rakennettu erittäin laaja ja vahva kuljettajaverkosto Suomeen ja nyt myös Ruotsiin. Me tiedetään, että suomalaiset vaihtoautokaupat tarvitsee myytäväkseen ruotsalaisia autoja, mutta niiden saaminen Ruotsista Suomeen on ollut hidasta, se on ollut kallista ja se on ollut vaikeaa. Me ratkaistaan tämä niin, että yhdistetään meidän suomalainen kuljettajaverkosto, ruotsalainen kuljettajaverkosto ja Lahden yli menevät laivat. Ja suomalainen vaihtoehtokauppa saa erittäin nopeasti autoja Ruotsista Suomeen. Katsotaan, miten Biila Import toimii käytännössä. Ruotsalainen kuljettajamme noutaa auton autoliikkeestä Ruotsista ja vie auton suoraan satamaan. Siitä ahtaajat siirtävät auton laivaan. Tämä minimoi tarpeettomat matkapäivät ja poistaa kokonaan tarpeen esimerkiksi lennättää kuljettajia Suomesta. Laiva kohti Suomea lähtee välittömästi ilman turhia viivästyksiä. Ja kun laiva saapuu Suomen satamaan, suomalainen kuljettajamme noutaa auton ja vie sen suoraan suomalaiseen autoliikkeeseen. Nopeasti, turvallisesti ja tehokkaasti. Me Biilalla rakennettiin silta Ruotsin ja Suomen välille. Yhdistettiin meidän ruotsalainen ja suomalainen kuljettajaverkosto sekä Lahden yli menevät laivat. Tämä on huikea mahdollisuus suomalaisille vaihtoautokaupoille saada erittäin nopeasti ostamasi auto Ruotsista Suomeen, jopa 3 päivässä. Tämä on Biila Import, ratkaisu, joka ei pelkästään säästä aikaa ja rahaa, vaan myös mahdollistaa enemmän autokauppaa.